Kun mä muutin Lahteen, niin mä bunkkailin vähän siellä täällä. Ensin mä olin mun tädin luona ja siitähän mä suunnistin sitten jokelle. Lopultahan mä jouduin Riihimäen vankilaan, mutta eipä ne hommat mua pystynyt pidätellä, kun otin vähän omaa lomaa. Karkasin linnasta. Eikö sillä ollut mitään vartioita? Kyllähän ne siinä jotain yritti, mutta vittu mä hakkasin ne. Ne homot saa katella helvetti hoitsuja seuraavat 3 kuukautta. Sitten mä mietin, että jotain tässä täytyy keksiä, niin aloin pöllimään autoja. No mitä vittua? Vittu kun näissä nykyajan autoissa ei oo avaimenreikää ollenkaan. Pitääkö tässä vittu käydä joku ATK-kurssi, et saada romun käynti? Mutta eikö se niin sanota, että aikansa kutakin, nimittäin mähän jäin kiinni ja mut passitettiin hullujen huoneelle. No, enhän mä siellä kauan ollut, kun mä sieltäkin lähdin. Ongelma on nyt vaan se, että mut on tunnistaa heti. Täytyy varmaan tehdä Michael Jacksonit. This is Thriller. Nosta ne kädet ylös, taikka mä musulta pään irti. Minkä takia poliisit on nykyään aina niin kireitä? En tiedä.